No niin, morjesta. Eli tänään videon aiheena on. Eli tänään kytketään tämmönen servoeliminaattori, vai mikä tää nyt oikein nimi on. Niin tänne. Ja tässä on pientä rassailua nyt. Katsotaan miten me suoriudutaan tästä. Mutta tää pitäisi purkaa, ottaa vaijerit irti. Ja sitten tuolta lähtee piuhat ja tuolla on tuo servoboksi jossain takana. Niin se täytyy purkaa ja kytkeä tää kiinni. Ja mitä tää tekee? Eli tässä on vakioputki nyt kiinni. On kätit, systeemit. Ainoa mikä tässä nyt on, niin on tuo Austinin slipari. Mutta, eli nämä äänet on aika vakiot. Ja kun ton servoeliminaattorin kytkee kiinni, niin me saadaan tonne äänimaailmaan pientä muutosta. Katsotaan nyt, että millaiset äänet tässä on nyt niin kuin vakiona. Ja sitten katsotaan se ero, jos saadaan vaihdettua toi servo tonne, että millainen on äänen muunnos sitten. No niin, katsotaan mitä me nyt tarvitaan täältä. No niin. Eli tosissaan niin tää möhkäle pitää nyt saada irti. Piru tää muuten kuumenee tää putki nopeasti. Mutta miten me se tehdään, niin meillä ei ole lenkkiavainta täällä. Ja täällä takana on mutteri. Jep. Täällä takana on mutteri. Taipuisiko tää muuten sen verran, että saataisiin se irti. Kokeillaan 8 millinen toi on. Se on varma homma. Niin. Katsotaan saadaanko. Se mutta aina kun jotain tarvii, niin sitä ei oo. Ja miksi se on niin? No siksi se on niin. 7. Siinä on 8. 8 milliä. Virta pois. Juu, kokeillaanpas näillä sitten. Tää on aika laitonta, mutta katsotaan. Otetaan tää nyt sittenkin irti täältä. Me ei päästä muuten käsiksi tuohon pömpeliin tuossa alla. Näin. Nyt on siirretty tää jalkatappijarrusysteemi veke ja tuolla näkyy toi 8 mm ruuvi. Niin nyt se irti sieltä ja sitten päästään ottaa vaijerit irti tästä, sitten laitetaan tää takaisin. Ja tää on oikeastaan aika hankalas kohta, koska eihän tonne saisi räikkää väliin. Katsotaan. Isketään tosta kiinni. Joo, ei mahu, niin otetaan nätisti irti. Noin. No niin,
pienen operoinnin jälkeen niin saatiin vihdoin tämän täältä irti. No niin. Eli tää pitää painaa vähän alas, tuolla tämmöset nippelit. Nippelit. Pihdeellä vaan. Nätisti. Noin. Yes. Elikkä nyt sieltä löytyy tämmönen systeemi ja nuo wiret joudutaan nyt ottaa pois tosta. Ja toi ohjaa nimenomaan sitä läppää, mikä täällä putkessa on. Ja nyt se jää auki-asentoon. Eli äänet on paljon kovemmat. Ehkä. Ei muuta kuin irti. Näin. Näin. Tosta noin. Noin. Ja tosissaan tämä on tonne vasemmalle puolelle sitten, se pitää muistaa. Ja tälleen tää liikkuu täällä, elikkä täällä tämä näin ohjautuu. Ja nyt tässä on tämä pömpeli. Tämä pömpeli on tässä näin. Tuossa takana tuo musta mötikkä tuossa. Niin nyt meidän pitää ottaa se irti. Noniin, eli nyt lähdetään irrottaa toi itse servo tuolta. No, mitä kävi? Noin. Hetkinen. Tähän lähtee vaan ihan niinku vetämällä tää homma täältä irti. Noin. Sitten tässä mun mielestä kaiken järjen mukaan nyt kun toi liitin on irti tuolta, niin nämä pitäisi lähteä täältä. Noin. Yes. Siinä se on. Ja tämä nimenomaan nyt säätelee sitä kaasuläppää. Tässä on muuten ihan hirveä välppääminen, kun on tää parkkihalli. Ja niin, tää on tämmönen liiketunnisti, mikä tuo valon tänne halliin. Ja sit mulle jäi toi otsalamppu tuohon autoon ja auto ei nyt mulla, niin no, ei voi mitään. Onneksi tossa nyt on sillai rakennusprojektit tulilla tämän vuoden puolella toivottavasti, niin pääsee muuttaa ja on sitten omaa tallia. Täälläkin kun rassailee, niin sä et voi jättää oikein mitään kesken sitten ja lähteä syömään tonne noin. Lähtee vielä kävelemään kaikki osat. Mutta tosiaan niin tässä on se osa. Ja tää säätelee sitä läppää täällä putkessa. Ja nyt sen pitäisi olla kokonaan auki. Ja nyt kun me otettiin tämä irti, se lyö vikakoodia. Ja se miten me ohitetaan se vikakoodi on tämä. Ja tällä me saadaan ohitettua se vikakoodi. Elikkä tää ei ole mikään kaupallinen mainos, mutta Stormista tilasin ja nopeasti tuli. Täällä on muutama nippuside mukana sitten kiinnityksiä varten. Ja tää tökätään nyt tonne liittimeen ja siirtää tää pyörä tästä vähän tonne valoisammalle paikalle. Mä siirsin prätkää vähän tuohon valon alle, niin saadaan hyvä kuva siitä. Eli tossa näkyy nyt toi liitin.
Siinä se on. Tämä johto tässä. Ja se oli tossa äskeisessä muoviboksissa kiinni. Ja tohon nyt tökkästään tämä. Me otetaan tuolta piuha. Ei. Se oli väärinpäin ja nyt kokeillaan vielä. Nyt naksahti. Nyt meillä on siellä se servo kiinni. Itse asiassa tässä on tämmönen kaksipuolinen teippihommakin, että saa kytkettyä tonne runkoon kiinni, joo. Noniin, ennen kuin testataan miltä tää ääni nyt kuulostaa, niin laitetaan tosta kotelot kiinni ja sitten ei tarvi enää välpätä. Sitten lähtee armoton välppääminen taas tää vitsin kotelon kanssa. Ja tää se vasta varmaan operaatio onkin laittaa kiinni. Ai vitsi, polvet on ihan mäsänä kun ei. Oho, no se naksahti sinne. Yes. Nyt täytyy muuten muistaa, että nämä menee kaikki oikein päin. Nämä vaiheet. Se meni sinne nätisti. Tämä se vasta niinku mielenkiintoinen osuus on, kun tämän eliminaattorin koittaa tonne jonnekin väliin nyt fiksusti sitten laittaa, mutta niin. Joo. Kyllä pysyy. Joo, on hyvä. Sitten katkaistaan noin nipparit vielä. Nyt pyöritellään nää tonne semitiukalle sormivoimin. Vähän tosta alempaa. No niin, totuuden hetki koittaa, eli nyt on vaihdettu toi servoeliminaattori tonne. Ja nyt ton läpän pitäisi olla koko ajan tuolla auki. Ja nyt selviää, onks ne äänet hullummat vai ei. Toi ero on ihan tajuton. Makeempi ääni. Joo, ei voi täällä hallis huudattaa, menee tärrykalvot rikki, mutta aivan älytön toi. Miettikää, että tossa on niinku vielä kättiä kaikki kiinni. Ja ne äänet on tommoset noin. Täytyy sit kun mä hommaan sen suoran putken, niin laitetaan se tossa. Tehdään siitä video ja laitetaan se kiinni. Mutta niin tämmönen video tällä kertaa. Toivottavasti tykkäsit ja jos tykkäät prätkävideosta ja pienistä rassailuista sun muuta, niin ota tiliseurantaa ja tykkää, jaa kaverille, heitä kommenttia. Tällä kertaa ja vois tähän loppuun ottaa vielä tommoset pienet ulkosoundcheckit, niin ei kaiju niin paljon. Mm-hmm.